SPV jatkaa kulmasta. Keskinen. Kääntö loistavasti nyt sitten Lintulalle ja tästä se avausmaali sitten tulee ja sen tekee vierasjoukkue SPV. SPV ei pääse kääntymään, pystyy vielä paikkaamaan oman virheensä ja siihen maalin edustaan Tiaiselle tarjoilee Kari Budde. Samassa sitten Keskinen. SPV ykkönen vaihdattamassa, Keskinen yksin lähtee kuskaamaan ja tekee toisen maalin SPV:lle. Lintulaa. Olisi Tammirannalla hyvin tilaa vasemmalla laidalla, mutta pallo ei hänelle tule. Tiikerit kääntää siitä yli Kojola, ajautuu keskeltä. Kukaan ei häntä estä ja tämä menee aina maaliin saakka. Tiikerit tulee ajassa 4-5-4-2. Nyt maalin päähän. Jälleen pitkää palloa SPV:ltä. Huisma. Syöttö, mutta siihen väliin Haapaniemi, joka laukoo ja tämä on loistava laukaus. Eero Haapaniemeltä ja tämän ensimmäinen maali tällä kaudella. SPV 1-3 edelle. Nyt on Tiikerillä ainakin hyvä meininki ja takaa jo meneillä. Nyt pitäisi näistä paikoista kotijoukkueen vaan saada pallo laitettua sisään. Salo, Porttanainen, Nokikai Grundqvistin kanssa ja tämä tekee maalinsa. Ja Tiikerit, nyt se kavennusmaali sieltä tulee. Stark. Remes, tämän laukaus. Yli Kojola on mielestäni välissä ja sieltä se tulee. Kevin Stark tasoittaa 3-3. Pienet ujutukset, mutta ei mene. Miten onnistuu nyt, kun vastassa Jens Bejar? Onnistuu ja onnistuu hienosti. Granlund hitaalla vauhdilla. Pienet peippailut ja loistavaa. Loistava. Ei onnistu. Tiikereiltä vauhtiin. Vähän nopeammalla vauhdilla, mutta sitten hidastuu. Pienet kädet, mutta kovin heppoisaksi se. Lintula, ja se on tarkka laukaus. Kokyljutskin vastaa Rasmus Hasu. Ja onnistuu, ja homma jatkuu. Tällä kertaa veivillä. Ja maaliin se menee. Mutta saa sen vielä takaisin, mutta ei pysty laittamaan palloa sisään. SPV voittaa tämän ottelun loppujen lopuksi rangaistuslaukauksissa 4-3.